Hiustenkuivaja toimii viottomatta ajan, joka on normaali jakautunut odotusarvona 15,2 kuukautta ja keskihäntänä 2,5 kuukautta. Kuivaajalla on yhden vuoden takuu. A-kohta, kuinka monta prosenttia kuivaajista joutuu takuukorjaukseen? B-kohdassa, kuinka monta prosenttia kuivaajista toimii viottomatta yli 18 kuukautta? Tämä on ollut lyhyen matematiikan YO-kokeessa syksyllä 2015. Odotusarvo 15,2 kuukautta, keskihajonta 2,5 kuukautta. Ja yhden vuoden takuu, eli 12 kuukautta pitäisi kestää. Katsotaan, kuinka monta prosenttia kestää alle 12 kuukautta. Eli tehdään ensin normitus. 12 miinus 15,2 jaettuna 2,5. Tästä tulee miinus 1,28. Ja nyt katsotaan normitetusta normaalijakaumasta. Meidän pitäisi löytää tämä alue täällä. Kuinka moni kuivaajista on tuolla alueella? Ja taulukosta lukiessa taulukko antaa vain nämä positiivisen puolen arvot. Mutta normaali jakauma on tämän odotusarvon molemmin puolin symmetrinen. Niin voidaan hakea arvo miinus 1,28 on sama kuin 1 miinus se vastaava positiivinen arvo, josta saadaan 1 miinus ja taulukosta löytyy 0,8997, joka on 0,1003. Eli tämä alue pitää sisällään noin 10% kuivaajista. Eli takuukorjaukseen joutuu noin 10%. B-kohdassa kuinka monta prosenttia kuivaista toimii viottumatta yli 18 kuukautta? 18 miinus 15,2 jaettuna 2,5, eli normitetaan ensin tuo arvo, saadaan sieltä 1,12. 1,12 löytyy täältä ja me halutaan sen jälkipuolinen alue. Ja koska taulukko antaa aina siihen asti kerääntyneen todennäköisyyden, otetaan 1 miinus tuo arvokohdassa 1,12. 1 miinus 0,8686. Tässä tulee 0,1314. Eli täällä on noin 13% kuivaajista.